Me ollaan nyt Turun Logomossa. Täällä on tämmöinen se immersiivinen nyt tämä muotisanakin, mutta tänne on nyt tuotu siis niin kuin Lontoosta tämmöisen frameless paikan sisältöä. Ja toinen on tämmöinen niin kuin interaktiivinen huone, eli kun sä liikut siellä ja touhuilet kaiken näköistä, niin sä vaikutat koko ajan siihen seinillä olevaan sisältöön. Ja sitten on toinen tämmöinen sali tässä, tämmöinen isompi, johon on sitten koottu eri taiteilijoiden tämmöistä niin kuin nimenomaan klassisten mestareiden teoksista tehtyjä niin kuin, uusia teoksia sinänsä, että jos kun yleensä maalaustaide on aika tämmöistä still-kuvaa, niin nyt se on sitten animoitu ja tehty elävä. Siinä on tehty sitten tämmöinen tilaääni, joka on siis, kattaa siis kaikki seinät ja lattiat ja katot ja sillä tavalla, että se on todellakin 360 astetta, että se ei ole vain muutama kaiutin, vaan niitä on niin kymmeniä. Iso tukkuanimaattoreita ja kaiken näköistä tällaista porukkaa, joka on sitten niin kuin tehnyt tämän varsinaisen siis animaatiohomman. Ja sitten täällä tämä projisoidaan, eli tänne ihan vartavasti rakennettiin tähän isompaan tilaan tämmöinen toinen huone tuohon ison hallin sisään. Ja se tehtiin sitten kankaasta ja sitten sinne ripustettiin projektorit ympäriinsä ja odottamaan lattiaa ja näin poispäin. Ja sitten samoin tämä kaiutinjärjestelmä sitten ympäröi sen sitten kokonaan. Mutta se on siis projisiotekniikalla tehty tämä asia. Mä kuulin, että oli aika harvinaista, että Suomelta löytyy yleensä tämmöinen tila, interaktiivinen tila, missä tämmöisen näyttelyn voi toteuttaa. No ei näitä kyllä tosiaan kovin montaa on nyt ilmestynyt. Sehän on ollut ehkä pienehkö hitti siellä täällä, mutta mä vielä katsoisin, että enemmän just Euroopassa. Kuinka paljon sieltä tuli tavaraa sieltä Lontoosta? No ei sieltä tullut kuin pari kovalevyä. Että siis se sisältö, tämä originaali sisältö, mitä siellä nyt sitten tehtiin. Eli tämä on tämä meidänkin siis emoyhtiön tämän Creative Technologyn, joka tuotti tämän tekniikan tähän näyttelyyn, mutta nämä kaikki tavarat on kyllä ihan niin kuin Suomesta. Toi oli onnistuminen, että toi noin isona, noin kirkkaana ja muuten niin kuin toimi sitten kuitenkin sanotaan odotuksia paremmin. Mitäs nämä sanoo? Meillä oli nämä lontoolaiset täällä vieraina tänään, niin mitäs he on kommentoinut tästä? Joo, me on oltu täällä vähän yli viikko jo heidän kanssa tätä tässä värkkäämässä, mutta kyllä he on niin kuin tosi tyytyväisiä siihen ja olivat sitä mieltä, että kyllä Turussa on joku asia paremmin kuin Lontoossa. Se on tämä.